Ja emme taas tälle Espoon 3 tänään palaan Civilization 5. Okei. Viimeksi sanoin niin, ruvettiin rakentamaan näitä museoita ja kaikkea muutakin vaan. Ja sitten sanoin niin, mites muuta tapahtuu. Mä sain tässä varsinkin teknologiaa, jota mä muuten tuolta, mä en huomannut, että mä varsinkin tuolta Williamilta. Tussakin on ollut. Viljelmit varastit, eikä se huomannut sitä. Eli toi kannattaa pitää toi tää herra tai rouva Bianca siellä kaupungissa. Se tekee aika hyvää tietä. Tuohon me saatais vielä kaupungissa nostaa. Me saadaan 9 kierroksimmästä siinä. Odotan siinä sitä. Mutta sitten vaan jatkuu tästä näin. Nyt kannattais, kun me tuota rahaa on aika vähän. Niin ruvetaan rakentamaan näitä stock exchangeja. Joo, pistetään tänne nyt. Pistetään museo nyt ekana. Joo. Museo ekana ja sitten sitten vasta myöhemmin. Joo, ei nyt kiitos. En mä halua, mutta research agreementtiin. Koska me ei nyt tarvita sitä rahaa oikeesti. Varsinkin kun meille tulee miinusta. Tälläkin on jo artillery tällä on. Mä oon ihan jäljessä niinku tässä kehityksen kelkassa. Pedro the Vice of Praise Brasil. Happiness on ihan kunnossa, niin mistä tois poliiksi? Steel Technology, yes! Me otetaan, me nyt ei ainakaan oteta. Otetaan toi biologi. Noin. Yes. Me varastettiin se Josh Channelilla. Ja toivottavasti ne nyt ei huomaa sitä, koska tää niin sitten saattavat hyökätä. Se jos ne saa jonkun näistä kaupungeista, näistä Philadelphia, New York, Washington, niin sitten sä päätit polttaa se Adrenopoli. No kiva! Jätkä päätti polttaa Adrenopoli, nyt se ei saa sitten hiiltä. Nyt se suuri siitä, että meillä on Spainin kanssa diili, okei. Okay. Olipas tosi järkevää polttaa, siellä oli toi coal. Okei. Okay. Jatko menemään polttaa kaupungissa, on nää, olisit siellä ollut peräti 8 koulia. 7, no niin, feil. No mut joo, eli Fortaleza. Tää on oikeastaan kaikki hirveen kaupungin, mutta pistää kyllä tänne tänne oikeastaan. Ihan toi yliopisto. Joo, se mitään pääset sain siitä. Joo. Miten, kannattaisko meidän nyt ruveta tänne niin, koska me tarvitaan tätä alumiinia nyt selvästi. Onks Genoa kenenkään kanssa Ally? Se on Shoshanen kanssa. Mutta mä ajattelin, että jos me vallattaisit, niin saataisi sieltä öljyä ja kaikkea muutakin kivaa. Meidän alueella ei muuten ole öljyä edes ollenkaan. Niinpä, siltä se näyttää nyt. Kiva juttu sekin. Meidän alueella ei tule niinku mitään tämmösiä tärkeitä resursseja. Miten sattukaan olla näin? No tuolla on. Joo. Merellä on 4. Pitäis perustaa uusi kaupunki, mutta me ei pystytä, me ei taas miinukselle. No joo. Mutta mietitään, ei joo, tuossa saatiin uusi ruutu, yes. Siihen tulee maininki. Mä en ehkä uskalla näitä joukkoita lähettää pois. Tuossa on niin, sitten toi Amerikka saa hyvän mahdollisuuden hyödyt. Ehkä annetaan tuon Genoan nyt olla rauhassa vielä hetken. Mä voin katsoa täältä se, että tämä Theodora. Joo, se tulee kultaa näköjään. Meille. Anime ei tolle jo äänestä. Okei. Okay. Eli sillä ei ole kenenkään kanssa hyvää digiliä tuolla Global Politicsissa, se näkee, upsori. Dino on se tämmöinen, oikein se ei kenenkään kanssa ystävyys suhteessa tämä. Ja voitais periaatteessa vallata tämä, Antioch. Minä katson vähän nämä meidän karavelleja, että minkälaista sotavoimaa siellä on niillä. Koska, miksi me voitais vaan vallata sitä, mä en tajua. Koska kaikki muutkin vihaa sitä, niin miksi me voitais olla sellaisen palata. Mun mielestä luotus olisi. Nyt ei mennä vielä modernia. Mä otetaan nämä nyt tästä dynamiittiä ekana ja sitten semmoinen Steam Power. Joo. Hyvä.
niin siellä on kaunis krakataulu häämöttää siellä. Mä kyllä haluaisin ton Antio. Joo, kyllä, kyllä, kyllä. Se diili onkin todella paljon vahvistanut meidän ystävyyssuhteita. Mitä se tekee? Ehkä suun suhdetta alkoholiin se on vahvistanut, mutta ei meidän ystävyyssuhteita kyllä yhtään. Tai sit se vaan kuvittaa. Se voi vitsi mua pelottaa ne ammatikka. Kai se nyt on ystävällinen, sanoin. Se on friendly, no hyvä. Joo. Seuraa. No pokatella tuonsa puolelta. Mutta sekään ei huomannut, että me varastettiin sitten teknologiaa. Joka on hyvä. Saadaan varastaa lisää. Päästään kohti nimittäin itse tasolle. Ja ohi jossain vaiheessa ehkä päähän. Aha, onks näyttänyt näette amerikkalaiset nää galleja tänne? Ne on varmaan jättänyt nää galleja tonne. Muistatteko silloin, kun ne yritti hyökätä silloin? Hiikotumme saadaan kultaa lisää, jes! Aha, sellainen diilikö meillä on ollut. Mä en muista näitä yhtään. Mietin, että jos me tehtäis silleen, niin me ruvetaan nyt kuitenkin näitä... Joo, nyt ne tulee, varmaan rupee tulee täältä. Näistä ruudusta tulee läpi. Toivottavasti ei. Ei tämä ole kuljettaa nyt oppia. Me ollaan viidentenä teknologioita. Kattokaa, me ollaan saatu kiinni. 49, nyt viilemmin on enää 53. Silloin aikaisemmin oli niinku jotain 9 tai 10 teknologiaa edellä. Nyt se on enää vaan 4 teknologiaa edellä. Joka on niinku... Me ollaan nyt saatu oikeastaan kiinni. Se on noin yksi tilanne. Joo. Joo, mutta katsoin nopeasti, että mitkä voitot meillä oli. Tästä ei näe varmaan sitä. Joo, ei tästä näe. Joo, mutta niin... Mitkä niinku voittomatot meillä oli? Tähän. Se on se Science Victory mun mielestä otettiin pois. Kai. Se dominointi oli yksi, ja sitten kulttuurinen voitto. Isabella, mitä sä teet? Mä luulen, että sä olet ystävä. Etkö sä tuu meitä tuhoamaan nyt? Aha. Joo, me saatiin näkee uusi Trade Route paikka, niin mä ruvetaan sitä sitten duunaamaan tuonne. Pistetään. 37 puolustus, me voitais periaatteessa valvottua. Sanotaanko valvottaa? Me voitais kyllä valvottaa se oikeastaan. Joo. Katsotaan. Mennään tohon noin ja ruvetaan tykittämään. Mutta siinä on tolleen vähän huono toi kyllä. Mä taisin ruveta tonne niin armeijaa kokoamaan, tai siis noita merijoukkoja tonne niin ruvetaan tuhomaan paikkaa. Otetaan toi Stock Exchange ekana, koska sit saa enemmän rahaa. Nyt tradeoista. Mutta paljonko se maksaisi, vai? Se maksaa noin paljon meidän rahaa sen jälkeen. Mutta no niin, voitaisiin niin lähettää vai... Täällä pystyy muista valtaa tällä karavelliltoon. Kaupungin, mutta no niin... joo... Kyllä mä siihen... Tänne niin pistetään siihen tänne niin... sillä laivoilla tullaan hyökkäämään, vaikka varmaankin, koska se on aika tehokas. Tehokkaaksi on todennut muuten laivahyökkäyksiä, koska se on aika usein niinku semmoinen... mulla oli kerran joku semmoinen, että mulla oli niinku tosi monta laivaa, ja niinku vaan pisti kaupungin ympärille ne, ja sitten ne vaan tuossa. Niinku tosi helppoa. Eikö Amerikalla ole artilleryä vielä? Niillä on kanuunoja tuolla vielä, niitä liikkuu. Outoa. Tosiaan, jos me saadaan se artilleri 10 kierroksen päästä, niin. Jos me odotetaan siihen asti, en mä tiedä. No niin, meillä on alumiinia, jes 3. Miten sitä alumiinia tässä voi käyttää? Katsotaan täältä. Missä se resources. Eli siis, ei ne ole bonus, rinnä. Ei, kun alumiinia siinä. No niin, sitä... Pystyy kertoa, eikö sitä kerro, mihin se voi käyttää? Sitten pystyy rakentamaan mun mielestä lentokoneita ja sitten tonne niin jotain. Hydroplantteja pystyy kai rakentaa tosta. En muista, mitä sit saa sit hydroplantista, mutta jotain kivaa sit saa. Niillä on Galleas. Te tietää. Okei. Niillä on Galleas. Galleas ei kai kovin tehokas. Me ei nyt tarvita kyllä ironia. Jos sä kaikki tulos meille, niin sitten kyllä käytäis. Mikä olisi hyvä? Ekmut,
7, et noemper, ei, not gonna happen. Geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal inboezemen. Kyllä. Kyllä se raha kelpaa. Raha kelpaa. Oho, näin on Gatling gun. No kiva. Vau. Mut jes. Vörkken menee sit saa Pauloon takas. Jes, se tulee operatalo muuten valmiiksi. Ja tuo tulee koulu valmiiksi. Mä sanon tiedettä. Jes. Tää menee nyt nätisti taas. Tää etenee hyvin. Me saadaan kiinni. Me saadaan kiinni nämä kaverit. Joo. Toi tulee 10. Me pistetään ton... Niinku... Rio de sitä... Navieroa rakentamaan. Ja Brasiliaan sitten tehdään se trade road. Joo. Nämä on kyllä kaikki rantakaupunki, niin ne vois kyllä oikeastaan pistää näihin maailmiin tulla vasta ne laivat. Se ei ole kiva. Choose production, no niin. Sao Paulo. Pistetään se museo nyt sinnekin. Nyt voidaan olla tehdä näitä voidaan tehdä. Joo, nyt voidaan tehdä, koska saatiin toi museo valmista. Siihen tähän great work. Rio de Janeiro museo menee. Oho, ai tämä hieno työ. Tämän mä oon nähnyt, tietääkö mitä? Tämä työ. Tower of Babel. Tuo oli jossain Civilization 2 tai Civilization 1 niin kuin siinä alkuvideossa. Siinä introssa. Tää oli siinä, semmoisella keskellä saarella, niin kuin pienemmällä saarella. Musta oli tosi hieno vaikuttava video. Tuo on kyllä kiva teos. Stock Exchange ekana nyt se. Pidetään tostakin vielä nyt yksi. Ja... Armada Portrait of Elizabeth Lynch. No kiva työ. Hieno työ on. Ihan kars. Okei. Okay. Ja tohon, ja sitten tähän seuraavaan kierrokseen. Pysyis näitäkin käyttää jo. Minä olen tuolla operatalla tullut ympäri vaikka. Käytetään näin kaikki, niin saadaan sitä... Tämäkin voidaan käyttää. Create work. Tehdään joku teos. Once you eliminate the sign of the four. Whatever remains, no matter how improbable, must be the truth. En oikein ne kuulukaan. Okei. Okay. Joo, mutta hei, nyt saadaan paljon kaikkia tämmösiä hienoja. Nyt saadaan käytettyäkin näin, kun ne on ollut tuolla varmaan 2000 melkein odottamassa noin meidän herrakset tuolla. Ja sitten nyt saavat tehdä, nyt ne keksii, että nyt ne sai sen työn valmiin, se on kirjoittanut toista tuhatta vuotta sitä, niitä teoksia ja maalailu siellä. Aika vanhoja maaleja kyllä saa olla, että samat maalit samoilla väreillä tekee, niin... Ai joo, koska... Great work, kyllä. Sao Paulon operatalo menee teos Gloria Lauset Honor. On ehkä kuullut jossain. En oo varma. Mutta sitten taas Trade Road Washingtonista saa 10. Katsotaan kuinka paljon rahaa me saadaan. Ja Istanbulin oopperatalo menee tämä teos. Mugube. En oo kuullut. Ja eiks pysty enää tehdä? Eiks meillä oo enää taidemuseota? Oho. Menee huonosti. No tämmönen paikka on. Sao Paulo amfiteatteri menee tämmönen teos. Bagpipes of Spain, ye that can sing, that which is sweetest to us in the spring. You first sing of gladness, and then sing of pain, as deep and as bitter as the billowed main. Joo, ihan kiva runon tynkä oli siinä. Mietin, että koska nyt saadaan rahaa, niin ei käytä tätä mihinkään. Mä menisin käyttää tohon, niin sen start college, mutta nyt me ei tarvitse tätä. Eli odotetaan, että joku museo tulee valmiiksi ja sitten sitäkään ei voi käyttää enää. No kiva. Miten odottaisi operatoimallista? Kyllä. Hei, me tehtiin niin paljon... Meillä on niin hyvin noita... Sinne menee tuo. Niin meillä on niin hyvin nyt oli noita ja meillä on niin paljon, että nyt ei riitä noi paikat. Hyvin menee meille. Musta tuon tulee museo 3 kierrosta, sit sä 2 slottia siihen. Toisella kerralla on. Hyvin menee. Joo. Nyt ainut asia se, että kukaan muu ei tule valtaa tätä, koska mä haluan ton. Tuo on sen verran iso paikka tämä. Siellä ei tosin ole alumiinia, mutta niin, ei se nyt ole väliin silleen hirveesti. Ja tää tuli tämmönen cargo-shippi, 316
6,22 ja joo, korttina. Alumiinia 108. Me ollaan richeä bitsejä kohta nyt. Hyvä asia. Joo. Meillä on sikäli niinku aika pieni tää valtio verrattuna siihen, kuinka niinku silleen voimakas me ollaan. Ei me varmaan... Me on tiputtu neljänneksi sotilaissakin, mutta... Oho! Toi Viljami on kirinyt. Se on hankkinut siirtomaan Bredan tämmöiseltä Sahareilta. Mä en oo muuta huomannut kattoneet saaria. Tämähän on koulia ja alumiinia. Tää on kunnon niinku... Mä en ois tajunnut, että täällä on tämmösiä olemassa. Tää on aika hieno. Kiva saari. Siellä on kaksi valtioita saari. No. No mut sitten vaan sinne Construct the Mine ja... Yksikin olisi hyvä. Sitä saadaan tehdä hoidettua sekin asia pois päiväjärjestyksestä. Yes! Happiness on tullut takas. Valtiomme on iloinen. Ja mitäs Amerikka? Ei! Et mene! Meneekö tonne asti? Eikä se tonne asti voinut mennä. Ei kun jätkä menee asuttaa tän alueen, koska se näkee öljyä siellä. Great merchant! No, kato! Jätkä haluun kätellä. No, kätellä. Tosta noin, kiva. Hyvän näköinen tyyppi. Hieno autokin kaiken. Tommonen... No, ai vitsi, kato. Nyn. Joo, mut hei, me lähetään tämä edelleen tonne Genoa, koska sieltä saa rahaa. Money man. Paul Gessan. Ei se ollut eri mies, oli se. Paul Gessan. Washington 14. Ja sinne se lähtee. Joo. Katsotaan tästä nyt. Nyt saatiin se valmis. Ja nyt ruvetaan rakentamaan fregatteja. Tai privateja. Okei, no ehkä, joo, tää on parempi tää privateeri, se sanottiin, se parempi kuin kaupunki. No, rakentamaan niitä. Privateeriä siis. Rakentaa kunnon navy. Saadaan semmonen kunnon Englannin 160 aluksen merivoimat. Se on siistiä. Joo. Eli kaksi on tulossa nyt. Is the following trade en halua, et saa. Et saa tulla läpi meidän alueen. Sä et saa vallata tota, koska mä haluan tuon vallata tämän antiokia. Ja sä pistät sen siihen. Man! Oikeestikko? Are you kidding me? Et muuten pistä. Mä en pysty enää estää sitä. Sä pistää sen siihen. Oh man. Mä en saa noin 8 alumiin. Mä en halua vallata tota Niin, no se nyt menee sitten siihen. Kyllä se jossain vaiheessa valtautuu. Sitten, kun me tullaan täältäkin päin sitten perässä. Niin, en mä tiedä mitä me tehdään enää. Sitä on vaikeaa. Nyt voidaan rakentaa tämmönen. Istanbulin museo menee teos Paul Gessan and the Card Players. Aika rumaa taidetta, jos me en tykkää yhtään. Seuraava kierros. No, se tulee siihen sitten. Kiva! Siihen tulee joku kaupunki. No jes! Vitsi, kiva. Oi joo, ihana. Jopa se nyt kestää kauan tää. Eikö se tullut? Hyvä. Ah, sä pistä ykkäsi siihen. No kiva. Eli se tarkoittaa siihen, että meillä on vielä mahdollisuus ehkä saada sen. Eiku ehkä se vaan pääs, se vaan menee tästä läpi, jos se ei halua kiertää, joo, se jäminen tosta läpi varmaan meikkaa. Toivottavasti. Arvaatko sun oikeana. Täällä Philadelphia saa... Philadelphia saa eniten. Niin, kyllä siltä se näyttää. Sinne. Hyvä. Mä oon richeä. Tästä tulee taas lisää rahaa, kun mä suositan toi tehtävää. Se varmaan... Ei se voi tohon perustaa, se on se 3 000. Joo, se menee sinne läpi. Kuka tällä has completed Statue of Liberty? Sen pitää olla New Yorkissa, että pitäisi olla. Maailma ei mene oikealla tavalla. Mä ihan kamalaa. Ui. Joo, kyllä se vaan kulkee sitä läpi, koska ei se ole nyt perustanut sitä kaupunkia. Se on hyvä asia. Ja saadaan sitten noin vielä. Buenos Aires longs for Kurtz. Hauska. Minnekin se nyt lähti se oikeastaan se? Se jäi johonkin tohon derppailemaan. Okay. Sekin on saanut valmiiksi, ja nyt meillä on 11 alumiinia.
itselleen tullut uusia. Kiva. Two, three shirts. Steampower, niin saadaan päästä se kokonaan modernerälle. Noin. Selvä, selvä. Mutta tämmönen nyt video tällä kertaa, niin siis Sivi tältä päivältä tässä. Tykkääkää ihmisestä videosta, kommentoikaa, tilkää kanavasta, tsekatkaa Xboxissa ja Facebook ja Twitter-sivut. Jotain niin, tällaiselta sitten ensi kerralla tämmöisestä asemista, varmaan ensi kerralla sitten Antiokia vallataan. Tänne saatiin aika hyvin kiinni noissa teknologioissa ja muussa musiikimassa. Joo, tää on ihan kiva. Mulla on joku semmoinen tunne, että tästä tulee kyllä vielä jotain tästä sarjasta. Mut joo, eli minä Xbox, moi moi!